Thank you. Vielä parempaa. Ne leipurilta saa. 3 viikkoa sitten meidän Samuli innostui uuniruuista. Aluksi olin kauhuissani. Sitten muistin, että parasta uunin puhdistamisen on K2R. Suihkaus kylmään uuniin, pyyhkäisy ja sillä siisti. Onneksi se käy myös mikroaaltouuneihin, liesiin ja kattiloihin. Suomen ykkönen K2R. Pintiväri, neilikka, siirappi ja sokeri. Kardemumma, pomeranssi, sitruuna ja kaneli. Jouluinen tuoksu syntyy näistä aineista. Maistuvimmat piparit tekee meille kantolla. Kotimaiset miesten talvikengät huomenna vain 199. H-kengästä ja Andiamosta. Oikein hyvää joulua. Uusi Osuuspankin 3 vuoden kultasäästö antaa rahoillesi 8,5% verottoman huippukoron ja 2 vuoden kultasäästö 7,5% koron. Avaa tuottava ja turvallinen kultasäästö Osuuspankissa. I feel your heat in dusty whispers. Mies, kitara, ääni. Chris Rea. I see you dancing. Uusi Chris Rea. There's nothing to fear. Muista myös Eric Clapton. Deep it I do like I do. Deep it you too. Deep it it's new. You love it too. I like it new. Nyt se on valmis. Uusin Marimekko ja Marimekon joulu. Lennokas tarjous. 9 nuggettia. Nyt 6 hinnalla. Siis 6 hinnalla. 9. Edullisin. Carols. Nyt on datainfossa jaossa tietotekniikan jättipotti. Merkki tuotteet tasavallan edullisimmin taksoin. Esimerkiksi IBM PS711 tai Notebook. Lisäetuna arvokkaat varustepaketit. Nyt voitto kotiin. Tullaan. Hae oma jättipottisi datainfosta. Joulukilpailu jatkuu. Palkintoina lomia siellä, täällä ja tuolla. Valoa kansalle. Joulukalenteri korpimökkiin. Yllätyksiä, tosi yllätyksiä ja vielä kerran yllätyksiä. Joulupaketti jälleen omalla paikallaan sunnuntaina 19.20.